Ai että se näyttää hyvältä. On kyllä hyvä tää sikaari. Eikö vaan? Alla. Se on semmonen niinku jotenkin leppo. Tää pystyy polttamaan. Joo. Ei. Tulkapa sisälle. Ville, istu vähän tuohon kiskin puolelle. Samaan aikaan tästä on. Vittu varovasti. Nyt tippuu joku puhelin tonne mereen. Yllättikö? Ei, oli ihan vituksi. No hello! Sulla on saanut jonnekin tonne väliin. Seuraava noit veneitä, mitkä menee paljon mennään? 16. Joo, sama vauhti. Nyt on 8. Laskuun tuolla ja aurinkollinen aika liikkuu. Siitä vaan keskivälistä taas. Joo, nyt me tehdään sille, joo, mä tein. Kuvataan silleen, että Ville, kato hyppäät veneestä tästä näin, me ajetaan tonne liikkuvasta veneestä. Sitten me lyödään ankkuri tolle puolelle ja ohjataan sut siinä. Ankkuri tuolle puolelle. Joo. Niin sä hyppäät voltitolta silloin. Joo, no. Asia kunnossa. Alright. Toisten romanttinen ilta tossa. Yes. Jaa! Vittu, että on kovaa. Se on kesä. Oliko hyvä? Oli. Ois koneet seis? Oh. Kieltä vaan. On se härkänen jätkä. Joo! Se oli siistiimpi kuin se ekaa kerta vielä. Kyllä on 1 voltti kesä. Siis tämähän pystyis hoitamaan helpommin näköjään, mutta mä liukuosat lähtis niinku irti tästä verhosta, jos oikein haluais, mutta tää voi olla, että on kivempi tälleen, kun tää ei oo ihan liian helppo. Meneekö liian pitkälle? Tulee tosi hyvin. Joo. Hyvä. Tosi hyvin tuli. Älä hyppää. Oli kyllä nätisti.